Tätä on maanantai ja nyt julkistetaan tämä nyt aamuisen herätkään tämän vuoden aivan virallinen kesähitti. Tämä on todellakin virallinen kesähitti. Hienoa kamaa, laatukamaa, todellakin. Ja tämän biisin nimihän on, ja tämä on tehnyt DJ Jake, tarkoittaa It's Me-tä, eli minua. Ja minä olen tämän hienon biisin tehnyt. Ja tässä biisissä löytyy aivan kaikki. Minkä pohjalta sä muuten teet tämän biisin? Mä olen vaan katsomaan tämän nimeä, että missä sait tämän idean. No noin Ice Cafe. Törkki on tässä kädessäni tällainen hieno puutatilo. Ihmisethän tietävät, millainen on törkki. Ja välion kasvijat näkevät tämän Ice Cafe-tölkin minun kädessäni tässä. Se tuijottaa minua. Se tuoksuu minun nenääni. Hajotani jotain ei ole vielä keksitty. Ei muuten ole haju TV-täkään. Että sen puoleen. No, mutta kuitenkin, nyt tulee biisi kokonaisuudessa ja sun tehtävä sun arvioida tämä, että toimiiko vai eikö toimi. Siinä vasta kulma, viiden asteen pulma ja niin edelleen. Ice Cafe. Coming and Drinking Ice Cafe with Me on tämä biisin nimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Are you ready? Ice cafe. DJ Jake, Ice Cafe, Coming and Drinking Ice Cafe with Me soi siinä juuri. Ja nyt otetaan kuulijapuheluita mukaan kertomaan omia mielipiteitään tästä kyseisestä kappaleesta. Mitä mieltä olit? Soita tai näitä kirjeitä. Ihan sama. Mitä mieltä olit tässä biisistä? Ice Cafe oli biisin nimi. Ice Cafe oli biisin nimi. Mitä mieltä olit biisistä? Kuka on langan päässä? Onhan täällä Mikko. Okei, täällä on Mikko. Mitä mieltä olit tässä biisistä? No kyllähän tuolla oli tuollaista ihan tavallinen kesähittilenkutus. Varmasti jää sulmaan päähän. Että yritä minä aina mennä takuuseen käyttää. Okei, kiitoksia Mikko tästä soitostasi. Heippa kuulemiin. Hyvät päivän jatkot sulle sinne Lapualle. Mä oon vielä langoilla. Mä oon Vaasasta. Hä? Just ihan sanoit, että sä oot Lapualta. Ai hetki. Siis joo, Lapualta mä oon pikkusen dokannut tässä, että kukaan ei tiedä, kuka mä oon. Okei, heippa. No, nyt otetaan toinen puhelu sieltä. Kuka siellä on? No, täällä on Pentti. No, Pentti, vakio kuuntelija. Ei, mä oon eri Pentti. Okei, eri Pentti. Pentti, eri Pentti, vakio kuuntelija tästä lähtien. Mitä mieltä sä olit tuosta kyseisestä biisistä? No, kyllähän tuolla semmoinen päähän soiva biisi oli, että ihan kuuntelee. Joo. Ja huulee tää tekstiviestin tänne, että stereotykitys kamaa. Okei. Okay. Toinen viesti on tullut, että varmasti jää soimaan päähän. Kesähitin ideahan on nimenomaan se, että sen pitää jäädä soimaan päähän. Että jos se on semmoinen, että siinä on kauheasti eri sanoja, esimerkiksi CD-levyn kanssa vaikka modemeihin ja niistä noihin mokkulatikkuihin ja niistä kaikista noihin bonsai-puihin ja tollasiin. Niin eihän tollainen biisi jää niinku kenenkään päähän, koska modemeista on laulettu iät ja ajat. Ajat ja iät, niin kyllähän kesäbiisin pitää ehdottomasti olla tällainen, että siinä on vain muutama hieno sellainen sana. Ja sitten joku sellainen yksi lause, jota siinä toistetaan heti pitkiä puolia pitkiä. Sellainen pitää olla. Siitä on kunnon kesähitti tehty. Todellakin. Mutta nyt laitetaan kesähiteistä erilaisempaa. Nimittäin tässä soi kaikkiaikojen kesähitti. Etkä sä vaan aio soittaa tätä. Ihan tänä aamuna. Please, vielä kun maanantai-aamu. Ihmiset ovat juuri lähteneet töihin. Kotomatkalta, kotoaan töihin. Niin kuka tahansa halusi kuulla juuri tämän biisin. Nyt tänä aamuna. Tämä biisi on kaikkiaikojen kesähitti. Tämä soitetaan tänä aamuna. Olkaa hyvät, rakkaat kuulijat. Mä kyllä veikkaan, että jos sä soitat tämän biisin nytten, niin meidän kuulijatilastomme, eli ne kaksi
katoavat saman tien meidän langolta, jos nyt laitatte biisin soimaan. Olkaa hyvät ihmiset! Tö! Magnet! Aamushow! Jake ja Jimmy! Hyvää huomenta!